Engve M20 sähköavusteinen polkupyörä. Aika makea laite, eikös vaan? Hienot valot, 2 valoa voit säätää, toisen valon näyttää lähemmäs ja toisen kauemmas, jolloin näet pimeälläkin ajaa. Sitten täällä on jousitus edessä, jota on myös säädettävissä jäykkyys. Löytyy myös vaihteisto. Ja vaihteen valitsin 7-vaihteinen Shimanon vaihteisto. Toiselta puolelta mittaristo, josta saat virrat pois ja virrat päälle. Ja alta saat sitten valita nopeuden valitsin tuolle moottorille, että onko se sitten 1 vai pannaanko jopa 5 teholla. Mutta testataan sitä tuolla ulkona sitten kohta, kun sinne asti päästään. Sitten äänimerkki ja valot päälle ja valot pois. Sitten akkuhan on loistava laite sähköpyörässä, mutta tässä pyörässä niitä on jopa 2 kappaletta. 13 ampeerituntisia akkuja ja 48 volttinen laite. Ja molemmat akut on lukittava ja irrotettavissa. Eli saat ne helposti kotiin ladattavaksi. Jousitus löytyy myös takanta, keskirungosta. Vaihteistosuoja, metalliset lokasuojat, takantavalo, jarruvalon kera, tyylikäs penkki. Kaikin puolen ihan ajettava laite. Ja kuinka pitkälle sitten tällaisilla akuilla pääsee, niin VLTP on 150 kilometriä, eli aikamoista matkaa tällä pääsee hurjastelemaan. Eiköhän me heitetä kypärä päähän ja lähdetään ulos vähän katsomaan. No niin vaan, tultiin pihalle. Kypärä on eksynyt päähän ja lähdetään katsomaan, miten vehe kulkee. Hei, kattokaas mikä tässä on. Kaasulla toimiva lähtöavustin. Avustaa noin 6 kilometriä tunnissa asti. Helpottaa lähtemistä. Tämähän kulkee kuin pien peto. Sen verran kovaa on kyyti tällä Engvellä, että silmälasit tippu matkalla.